Sä, Jenni, mietit itse aika tarkasti, että minkälainen tyyny sulla on sit nukkuessa ja että sun niskat on hyvässä asennossa, niin voit sä kertoa vähän, että minkä takia se on sulle tärkeää? No ihan sen jaksamisen kautta, niin mun mielestä se on tärkeää, että sitten kun on hyvät unet, niin sitten jaksaa touhuta ne päiväaskaret ja muut. Ja etenkin kun mä harrastan jenkkifutista, niin niskat on koetuksella, niin mä haluan taata itselleni sen niin kuin parhaimman mahdollisen palautumisen. Niin mun mielestä tyyny kun on hyvä, niin sitten ne niskatkin siinä rentoutuu ja se mun palautuminen on parempaa sen unen kannalta ja sitten se, että se niska on hyvässä asennossa ja saa olla rauhassa. Mites näin tällaisen lyhyen kokeilun jälkeen, niin onko susta tämmöinen niskatyyny semmoinen, mitä sä voisit miettiä omaan arkikäyttöön? Kyllä ehdottomasti. Tässä huomaa sen, tässä hetken aikaa kun mä oon makoillut, niin tuntuu oikeasti tosi rennolta tämä asento tässä. Ja huomaa sen, että kuinka siinä alkuun kun teki tätä, niin huomasi, että tämä tuntui paljon neutraalimmalta asennolta, että huomaa kuinka paljon tässä asennossa on. Ja nyt kun tänne menee tähän asentoon, niin tämä on paljon mukavempi, vaikka tuntuu alkuun vähän merkilliseltä. Mitäs mieltä sä oot tuosta tyynyn korkeudesta, kun se sinällään vaikuttaa, kun sitä käsissään pitää, niin tosi matalalta ja pieneltä, niin miten sä koet, että onko se tarpeeksi riittävä sen niskan tukemiseen? Ja tässä selällä kun on, niin mun mielestä tämä on hyvän korkunen. Ja ei ole mun mielestä liian matala. Että tämä on just sopiva mulle ainakin tässä. Mitäs sitten, jos sä kääntyisit kylkimakuulle, niin miltä se tuntuu kylkimakuulla? No siis tuntuu, että on ihan suorassa linjassa, mutta sitten itsellä tuntuu, että toi olkapää tuntuu, että se on vähän turhan ahtaalla täällä. Että mä en sitten tiedä, että voisiko tää olla hiukan korkeammalla. Tai sitten mä en tiedä, onko tää sitten tottumattomuutta tähän, että onko mun sitten liian korkea tyyny kotona. Okei. Mitäs sä kokeilet nukkua siinä vähän reunemmalla? Niin miten se Tuossa noin. muuttaa sitä asentoa? Itse asiassa nyt se heti niin kun tuntuu hiukan paremmalta tuossa olkapäässä, että se ei tunnu niin pahalta siinä. Eli sen tyynyn pitää vähän niin kuin tukea sitä päätä enemmän, että se paine ei tule siihen Joo. olkapäälle. Joo. Okei. No meillä on tuo toinen tyyny tässä. Laitatko se sen siihen alle Joo. ja kokeilet, että miltä se tuntuu? Niin. No nythän sitten ei ole tuossa olkapäässä nämä mittaa painet, mutta nyt tuntuu, että nyt mä oon vähän semmosessa mäkihyppytorniasennossa, että nyt lähtee pää tonne ylöspäin menemään ja niskat tuntuu, että ne on vähän nuri. Mä en tiedä, miltä se näyttää. No, sun pää nousee vähän just silleen, kun sä kuvailit. Voi olla se, että jos olisi esimerkiksi olkapääkipuja, olisi tottunut nukkua sillä puolella, mikä on kipeä, niin tämä voisi olla sitten se vaihtoehto. Tosin pitäisi vaan miettiä se, että se pään asento pitäisi saada silleen keskilinjaa. Nukut sä ikinä vatsamakulla? En. Okei. Eli ei tavallaan ole mitään tarvetta myöskään sille tyynylle, että se mahdollistaisi se vatsamakuasennon. Ei itsellä ole. Mitäs vinkkejä sulla on antaa esimerkiksi ihmisille, jos he ei koe löytävänsä itselleen sopivaa tyynyä, että minkälaisia asioita voisi siihen huomioida? Jos ei meinaa löytää sopivaa, niin just kääntyä sitten niin kuin asiantuntijoiden puoleen, jotka pystyy katsoa sun kanssa yhdessä, että millainen tyyny olisi hyvä. Ja justiinsa jonkun fysioterapeutinkin kautta, että sulla on joku siinä, joka tietää ja näkee, että missä asennossa on ja auttaa sua valitsemaan se parhaimman tyyny. Kiitos paljon tästä. Ei mitään.